No niin, moikka kaikille! Ja tässä jaksossa, oho, ja tässä jaksossa minä keksi pelaan vähän minne. Hei, muuten mäkin unohdin näyttää. Ensinnäkin mä teen Steville tähän tämmöten aitaukseen. Tää on aika pieni, mutta kyllähän vissi tykkää sitä vai. Eikö? En tiedä, mutta tää niin veisatkin tää. Sitten, jos te ette vielä huomanneet, te varmaan ihmettelee, miksi mulla on täällä kaksi uutta hevosta. No nää on sen takia, koska mä ajattelin ottaa nää vähän niinku varahevosiksi. Jos esimerkiksi Steedillä käy jotain, vaikka jos se vaikka kuolee tai despawnaa tai tämmöstä. Vaikka ymmärtääkseni mobit, jotka on joko lemmikkejä tai niissä on name tag, niin ne ei pysty despawnaamaan. Mutta kyllä siinä silti voi olla pieni chanssi, jos vaikka peli crashaa ja koko maailma korruptoituu. Niin kyllä siinä voi olla pieni chanssi. Mutta ihan sama. Niin mä otin nämä niinku varahevosiksi. Nämä on suurin piirtein yhtä hyviä, yhtä nopeita, yhtä korkealla hyppää. Mun mielestä tämä musta on ehkä silleen vähän parempi, että se ehkä hyppää vähän korkeammalle. Mutta anyways, mä nyt pidin nämä molemmat, koska nämä on suurin piirtein yhtä hyviä. Nämä juoksee yhtä nopeasti kuin toi Steed, mutta Steed pystyy hyppäämään maksimissaan joku kaksi palikkaa, ehkä 2,5. Tämä valkoinen pystyy joku 3,5 ja tämä musta ihan maksimissaan on ehkä joku 4. Mutta anyways, jatketaan. Elikkä mä en ole sille paljon täällä erikoista tehnyt muuta kuin, että jos näette, mä menen itse asiassa takaisin tänne. Kuten näette, tuolla on nyt kaksi lippua, tai itse asiassa ette näe, koska se on ihan pikselimössöä. Joten mä uin tänne. Nyt näette, tässä on kaksi Illager-lippua. Onko ne Illagereja vai Pillagereja? Joo, ne on Pillagereja. Kaksi Pillager-lippua. Sen takia, koska mä menin toiseen raidiin. Ja siitä mä sain suurin piirtein yhtä saman verran tavaroita. Ehkä toi lagas muuten aika kauas. Ehkä huonompia, ehkä vähän enemmän. Mutta mä sain suurin piirtein saman verran. Tai suurin piirtein saman verran tai ehkä jopa enemmän noita työkaluja. Mä sain, oliko se nyt 2 vai 3? 2 vai 3 kuolemattomuuden totemia. Mulla on muuten yksi niistä kädessä, mutta mä jouduin käyttämään ainakin kaksi niistä. Koska mun shield meni rikki. Se oli tyyli, jos ei puoles HP:ssä. Ja muutenkin shieldit ei kestä silleen kauan. Varsinkaan, jos niissä ei ole mitään enchantteja, esimerkiksi Unbreakin. Ja mulla ei ollut siinä, joten se meni aika nopeasti rikki. Eli mun täytyy käyttää näitä Totem of Undying. Ei kannattu, mutta totemeja. Jos ihmettelette, mitäs täällä lampailla käydä, miksi se näytti niin vähän. Niin kävi sit silleen, että mä en pystynyt viedä niitä takaisin tänne. Ai niin, muuten siitä raidasiasta vielä. Tai siitä rynnäkkahommasta. Eli kun mä olin siellä, mä sain sitä enchanted puukkeja. Mä sain 4 kirjaa yhteensä, kuten näette, mulla on aika paljon expaa. Jos mulla olisi kaikki expat nyt samassa, silleen, että mä en olisi yhtäkään experience-palloa menettänyt, niin mulla olisi yli jo 100 expaa, mutta mä oon kuollut varmaan 10 kertaa tässä maailmassa. Eli juu, mulla on nyt vaan 33, melkein 34. Sitten tässä lammasasiasta, että jos ihmettelette, että miksi näitä on niin vähän, niin mun täytyy tappaa periaatteessa, ei nyt ihan kaikkia, mutta tänne jäi varmaan 10 vaan. Koska mä en saanut niitä menemään tänne, niin ja muutenkin mä sain sitä 3 stäkkiä lihaa ja joku 2 stäkkiä villaa. Ja sitä villaakin mä tuun tarttamaan, jos ette vielä törmät. Te varmaan ihmettelette, mikä tää on. Tää tulee olemaan mun uuden talon. Tää on niinku mun uuden talon vähän niinku tämmönen niinku perustukset. En voi sanoa ihan perustukset. Tää on vaan tämmönen huikeen iso matala reikä maassa. Tähän tulee se lattia. Mä ajattelin ottaa tämän paikan, koska tää on niinku mäen päällä. Toi on tommoitteella saarella, se on ihan cool. Tuo mun vanha talo, mikä näette tuolla takana ton auringon vieressä. Eli joo. Mä tuun vielä käyttää sitä, en tiedä mihin, mutta tulen vielä käyttämään sitä
Mutta mä ajattelin tähän rakentaa uuden talon, koska... No mä tykkään uusista asioista. Niin mä ajattelin rakentaa uuden, niin muutenkin toi näyttää vähän masentavalta, kun se on vaan periaatteessa puuta koko palikka. Vaikka se on enemmänkin semmonen L. Kuusi kulmio, joo. Mutta anyways. Tässä videossa mä aion aloittaa... Onks mitä video vielä päällä? On hyvä. Mä aion aloittaa sitä mun basein rakentamista. Ja mä en tuu varmaan käyttää ehkä vaan yhtäkään palikkaa puuta siihen. Paitsi tietenkin crafting benchit ja kaikki chestit ja kaikki tämmötteet. Mutta niin, mennään nyt tänne. Tässä on mutta tämä erikoinen... Mä muistan tää tasolla, kun mä hakkasin niitä puita ihan hemmetisti. Mä rakensin tämän, mä harjoittelin mun MLG-vesibuget, vesiämpäriskillejä tuossa. Samalla kun mä otin, että nämä kaikki puut kasvaa täällä samalla kun mä hakkasin niitä. Mut mä olen tänne jo mielestäni. Mä katson mikä chesti. Yes chesti se nyt olikaan. Yes chesti. Täällä. Tähän mä oon laittanut kalsiittipalikoita valmiiksi. Jos ihmettelette mikä kalsiitti on, niin ensinnäkin mä tuun käyttämään tätä siis siinä mun beisissä, koska mun mielestä tää näyttää aika siistiltä. Se näyttää vähän niinku kvartsilta, mutta koska mä oon niin laiska P, niin mä en jaksa mennä etsiä kvartsia. Muutenkin sit saa niinku neljästä saa neljä palikkaa. Et se on vähän niinku yksi kvartsi on yhtä suuri kuin yksi toi kvartsipalikka. Mutta, koska ensinnäkin mä oon laiska P ja en jaksa hakkaa niitä, ja muutenkin mulla tällä hetkellä ei oo edes kahtakaan sitä. Ja mä en aio käyttää sitä, koska mulla on jo noin neljä stackia tätä, missä se oli kalsi täällä. Vähän vajaa, olisiko joku kolme stackia, sitten ehkä joku 40. Joku 40. Eli juu, mulla on aika paljon. Ja jos ihmettää, että en tiedä miksi, niin tässä on mun loput chestit. Tää on tää iso stonks chesti. Mä en tiedä miksi tää on tää vene, mutta ihan sama. Niin mun piti tosta kalsiitista vielä sanoa, että toi... Sitä saa, tai sitä löytää noista uusista ametisti, vähän niinku sanotteista niinku esiintymistä. Mä voin vaikka näyttää. Mä menen nopee tänne. Koska mulla on tää kaivos täällä, tai tämä strip mine, mistä mä löysin noi, mikä mulla nyt on, 1,5 stackia timantteja. Ylikin 1,5 stackia timantteja. Periaatteessa 2 stackia, jos mä en olis niitä, mitä 3 timanttipikaksia niistä rakentanut. Ai, joo, se olikin tuolla ylhäällä. Eli, tässä näkyy, mä oon no hitto. Mä oon tän reunoilta hakannut, koska tässä, tässä reunoilla on sitä valkoista, eli sitä kalsiittia, joka on muuten by the way mohsin niinku kovuus noista piikeistä, tai noista niinku teräpiikeistä, joku materiaali, kuinka kova, no. Niin sen luokan level 2, eli niinku vähiten kovin materiaali. Niin se löytyy tästä ympäriltä. Mä nyt oon tästä hakonut ja siitä mä sain sen, mitä mä sain 3 stackia siitä. Ja sit mä oon näitä löytänyt, tässä on muuten lisää. Ja mä oon näitä löytänyt tämä ja 2 muuta. Ja se yksi on siellä... mitä? Täällä on zombeja. Siellä... Ai niin siellä kun mä siinä kakkosjaksossa tein sen hemmetin, löysin sen mikä kaverin tai mikä ikinä olikaan. Sen pienen symmetrisen alueen. Mä en edelläkään tiedä mikä niiden nimi on. Ihmettelin mitä se on käynyt. Creeper on jättänyt. Niin semmoitteen löysin ja siellä oli siis. Siinä oli niinku vähän niinku kiinnitetty semmonen ametisti homma. Mä voin mennä näyttämään. Pääsin tästä läpi. Täällä on vähän näitä puita tiellä. Kuten näette, mä oon vähän kasvattanut lisää puita. Se oli jossain täällä päin. Missäs kohtaa on? Tässä. Niin tästä, kun menee alas,
Tai en mä itse asiassa muista, onko se tää. Mun mielestä on tää. Juus on tämä. Ja sitten kun tästä hakkaa, niin täällä on tämmönen ametistihomma. Mä en näitä kalsiitteja edes hakanneet. Mä voisin ehkä nää kalsiitit tässä hakkaa, jos mä saisin lisää kalsiittia ja sitä kautta mä saisin isomman beissin ja no, mitä isommat asiat, sitä parempi. Eli joo, mä aion varmaan nämäkin kalsiitit tästä hakata ja laitetaan vähän ääntä lisää. Vähän ääntä lisää, laitetaan 25. Näin. Kätketään, jotta te kuulisitte. Mä heitän nämä jonkin tänne. Jos ihmettelette, miksi mulla on timanttikirves, se oli sen takia, koska mä olin just hakkaamassa ihan hemmetis puuta. Eli joo. Mut jatketaan, mä hakkaan tästä nämä koblet, että mä saisin jotain rakennusparikoita. Se olisi ihan kiva. Olisi ihan kiva, että mä pääsin tonne alas. Ilman, että täytyy hajottaa jalat. Että joo. Voin tehdä tästä mahdollisimman symmetrisen. Tästä meillä on vielä tämmönen. Elikäs, no ei tää ihan symmetrinen ole, mutta ihan sama jatketaan. Kanan ugly musta palikat tuossa pois. No on muuten torcheja yhtään. Olisi ehkä kannattanut ottaa torcheja. No, mennään nyt raakalaisittain, eli ei nähdä mitään. Katso, että näet erittäin vähän, mutta onneksi täällä on näitä ametistisirpalehommia. Niin siitä hetkinen, tuolla on joku luola. Mitä nimesätkin tää, elikkä. Tässä on rautaa. Ja torcheja, eli nyt me tais vaan puuta. Me voitaisiin tehdä noita kauniita asioita nimeltä torcheja. Heitän nämä basaatit tänne, mä laitan nämä kalsiitit tähän valmiiksi, noin. Mä katon nämäkin tästä. Raudat ja mä välttämättä nyt hiiliä. Paitsi että ne on varmaan tuossa ehkä tiellä, eli mitä jos kans varmaan hakata. Tässäkin oli aika paljon tätä rautaa. Juu. Mä hakkaan nyt tästä nämä kalsiitit. Tää tulee viemään varmaan 10 minuuttia yli suurin piirtein. Joo. Kuuluu aika hieno ääni. Tähän niinku pomppii ksylofonin päällä. Kuulostaa vähän siltä. Se on niinku parhain sana, parhain tapa parhain tapa niinku sanoa se. Hyppii ison ksylofonin päällä. Että joo. Ja hakkaa sitä. Niin. Että joo. No siinä meni aika pikkakse. Jahan mulla on enää vaan yksi pikakse. Täytyy oikeesti varmaan mennä hakee ainakin pitakse. Koska joo. Täytyy vähän tätä ametistia saada pois. Että joo. Tantaran. Sitten mulla on se yksi paikka siellä. Mä olisin sanoa, siellä toi. Mikä se on siinä? No se on niinku näistä kaikista kauimpana. Se on siinä, kun mennään tonne niinku tästä suurin piirtein suoraan tonne päin. Mennään. Niin sitten pääsee sinne. Mutta joo. Elikkä mä nyt sitten varmaan sen hakkaan off screen. Elikkä joo. Mutta hakataan nyt nämä tästä. Elikkä. Ja mä sanon vielä, mun mielestä nämä näyttää aika, no omasta mielestäni näyttää ihan hienolta nämä kalsiittiparikka. Sitten mä se varmaan sanotte, että
Juu, sä olisit ehkä paremmin mennyt vettä, että sä olisit hakannut tätä dioriittia, koska... Niin, mutta mä nyt aion hakata tätä kalsiittia, koska se on minun mielestä parempi. Että joo. Ehkä juu. Ehkä joo. Ehkä joo. Ehkä joo. Mutta, katsotaan nämä kalsiitit tästä. Sehän on aika pitkä prosessi, että mä tarvitsen ehkä skipata tätä. BRB. Mun pikakseen meni rikki, mutta oho. Mun pikakseen meni rikki, mutta täytyy mennä hakkiin uusi. Nyt mä kävin hakemassa mun trusty dusty timanttihakun. Ja kuten näette, vähän torcheja teen valmiiksi. Eli juu, BRBstä, kun mä sain aika kaikki hakattua siis. No niin, nyt mä sain hakattua nuo. Tässä on kaikki kalsiit, mitkä mä sain. 3,5 stackia. Sitten mä hakkasin 2 stackia diorittia. Mä ajattelin, että mulla on pieni idea, että mitä mä voisin niillä tehdä. Sen tuutte näkee sitä kohta. Mutta joo. Mä en itse asiassa ole puhuta, niin mä en vielä tiedä, että mitä mä aion niillä tehdä, mutta mä aion jotain tehdä. Huom jotain. Ja joo. Mä menen nyt tänne, koska ensinnäkin mä haen ne mun loput kalsiitit. Tyhjennän vähän inviä. Otan muita tarvittavia asioita. Mä olis nämä torotsit, jos riittää. Niitä mä en tarvitse kaikkia. Nämä kaikki. Sitten tarvitaan nämä 2 täkkiä villata. No, 62 hän tässä on. Teknisessä ei ole stäkki, mutta hei. Se on tarpeeksi lähellä vai mitä? Mutta jep. Nyt kaikki meidän kalsiitit. Melkein 7. Pärjättää heitä viimeisen tänne, paitsi jos me tarvitaan sitä. Jos me tarvitaan sitä, niin mä tuun hakemaan sen taas. Mä katson vielä, onko täällä mitään muuta, mitä mä tarvitsin. Kiotto diorit. No, miksi se? Ei, itse asiassa ei. Ei me tarvitse sitä. Niin, siis mulla on tätä syväliuskettä. Syväliusketta täällä. Muistaakseni, että tätä löytyy Netheristä vain, mutta en ole ihan varma. Ehkä mä käytän tätäkin. Itse asiassa käytän tätäkin. Otan vaikka tohon. Mitään muuta, mitä voisi käyttää. Itse asiassa, hei. Mä keunan, totta kai mä käytän cobblestonea, koska mulla on pieni idea, mitä voi sillä cobblestonella tehdä. Totta kai hiekkaa, että mä voisin hankkia ikkunoita. Elikkä joo. Mutta mä en nyt hakea täältä. Itse asiassa, onko mulla vielä? Juu, mulla on nää ironit, mä heitän ne tänne nopeen. Tänne smelletteriin. Mikä mulla on täällä kovin on? Jos ihmettäette, mitä täällä on, niin täällä on siis ihan puuta. Mä saan lisää charcoalia. Tänne. Itse asiassa tää on täynnä, jos katsotaan, mitäs tää. Tääkin on kohta täynnä. Vois tyhjentää tämän. Heittää tänne. Tehän mä kokeilen ihan asiaa. Voinko näin sitten tehdä? Hiilipuut, joita ei voi tehdä. Okay. Jep. No, kai mä heitän näistä yksittäin tänne. Näin. Näin, tänne. Nää on, hyvä. Piti vaan katsoa vielä. Lisää niitä. Niitä tänne. Näin. Sitten oli täällä, mitä täällä on. Näin. Täällä tämä tänne. Ei tota vaan tämä. Tuohon. Sitten tästä. Näin ja noin ja noin. Sitten nämä tänne. Pum, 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 pum. Sitten heitetään totta kai raudatkin. Koska miksei, miksei. Näin sitten. Meidän hakee sitä cobblestonea. Täältä. Mm-hmm.
Elikkä joo, elikkä Cobblestone on mennyt hakemaan seuraavaksi. Ja mä aion siis tehdä sen, jos ette vielä ole tajunneet, mä aion tehdä sen silleen niinku reunoille. Että se Cobblestone, en tiedä ymmärrettekö vieläkään, mutta semmoitteen systeemin mä aion laittaa. Mä otan vaikka sitäkin. Noin. Noin, yhteen. Mennään pois. Ja mä en ole vieläkään laittanut tähän ovea, koska mä en laita siihen rautaovea. Mun mielestä se on kans ehkä helpompi vaan sille sinne oveen, kun sit sinne pääsee nopeampaa. Se vie vähemmän aikaa. Eli juu, nyt aloitetaan tämän homman tekeminen. Tän tässä on näitä. Tää pois. Ja. Joo. Mä oon nyt ensin tehdä siis tämän, niinku reunan, mä tarvitsen ehkä enemmän kuin vaan, mitä mulla nyt on. Eli joo. Heltäis nää, dumpataan nää hiedat tänne. Sitten hyvä, kannattaa vähän siirtyä hevonen. Pitää vähän siirtäytyä. Tehdään vaikka 5 palikkaa korkea. 5. Ouch. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ouch. Ja 1, 2, 3, 4, 5. Sitten mennään hankkii lisää Cobblestonea, koska me tarvitaan lisää Cobblestonea. Juu. Ja nyt pitää, jos näitte, mitä tuossa vasemmalla äsken oli, niin se oli balsiittia. Vaan heitin sen nopeen siihen, koska mä tarvitsen. En tarvitse balsiittia, koska se on aika ruma paikka. Eli tätä. Juu. Nyt jatketaan. Meillä tulee jo tähän tämmönen niinku frame tähän. Ja kiva cave ambience äänettä, mikäkin onkaan vie päälle. Kruunaa koko homma. Sitten täytetään tämä seinämä. Juu. Elikkä mä aion siis tästä kalsiitista tehdä seinät. Jep. Ja niin. Sitten mä aion tehdä, kuten sanoin tästä cobblestonesta, tämän freimin. Villasta teen lattian. Joko villasta tai sitten tosta dioriitista tai sitten molemmista. Sekin voi olla semmoinen niinku, teen semmoitteen pienen maton siihen keskelle. Tyyli tai jotain tämmöstä. Sitten heitetään koblet tänne. Näin. Joo. Oppista. Ja katosta mä en oo ihan vielä varmaa, että mistä mä oon tehdä. Ehkä siitä samasta, missä mä teen lattian. Paitsi, jos mä teen lattian villasta, niin mä teen ton katon dioriitis. Itse asiassa nyt kun mä katson tätä, ei näytäkään niin kauniilta. Mutta anyways, mennään tällä, koska miksei? Uushan on aina kivaa. Kuka just löi mua? Täällä kun se hemmeti. Siis mikä toi oli? Yhtäkkiä vaatin niinku damakeja sille puun. Niinku miksi? Teen vaikka 4. Näin. Itse asiassa niin mä sain idean. Miksi mä teen tästä syöliusketiilistä katon? Tai vaikka myös lattian. Se on vaan niinku niin. En tiedä. Mut sen mä tiedän, että lattia mä ainakin laitan villaa. Otan nyt nää torchit pois. Laitan uudet tilalle, mutta vaan paikkoihin, että ne ei ole tiellä. Elikkä 2 palikkaa, pum. 2, pum. Onks tää nyt? 2. 1,
kum, näin. Näytä vaikka tännekin vielä. Kum, ja kum, näin. Mä laitan 1, 2, 3 tähän keskelle. 1, 2, 3 1, 2, 3 Tää lammas katselee. Tää näyttää niin samalta. Mistäköhän tämä materiaali voisi olla? Ai niin! Tuossa on mun veli ja tuossa on mun veljen Janin haju. Tää on vähän erikoinen asia. Mä en tiedä mitä tää edes on enää. Tai joo. Tämmöstä. Tää vaikka tämmöttä pienen systeemin tähän. Tämmöttä urat. Tähän. Noin ja noin. Ja noin. Tämmönen pieni pattern. Mä ehkä teen tähän keskelle jonkun semmoitteen designin. Esimerkiksi laitan vaikka jotain värjättyä villaa. Onko video vielä päällä? On hyvä. Kuinka pitkä video on? 26. No. Teen tässä videossa ehkä sen pituisen, mitä mä yleensä teen. Elikkä mitä 30-40 minuuttia mä yleensä teen videosta. Eli joo. Ja näin. Finistaa vielä tää seinä tästä. Etuseinä. Tehdään tää katto-osuus. Näin. Näin. Joo. Juu. Mä tein tästä dioriitista jo. Kiilotettua dioriittia. Näin. Sitten. Mikä siellä ulkona on? Näin. Zombi perhana. Ouch. Näin. Elikäs. Täällä itse asiassa näistä tehdä jo tää lattian. Toivottavasti nää riittää, ettei mun tähtää mennä tonne netheri taas johonkin lisää. Oppista. Voisikohan siirtyä? Kiitos. Jep, mulle ei riitä nämä. Kuinka paljon näytän? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 lisää. Tätä 8 lisää. Sitten teen kiilotettu dioriitti. Katon, jos tää ylettyis tää mun hemmo. Sitten teen ehkä lopusta näistä dioriiteista släbejä. Sitten mä teen niistä vähän hienomman katon. Kattodesigni. Ja huonous, ehkä mä teen yläkerran tänne. Ehkä. No siinä, että miksi mä tein tätä dioriittia näin paljon. Sen takia, koska tuosta kalsiitista ei jostain syystä voi tehdä niinku släbejä tai mitään muuta. Ehkä koska sitä luulee, että se on vaan niinku random niinku mineraali tai semmonen, ettei kukaan nyt luulisi, että you know, joku tekee siitä kokonaisen talon. Eli juu, ehkä sen takia. Nyt mä teen näistä lopuista släbejä. Pum. Kiilotettu dioriittilaatta. Sitten mä heitän noin tonne katolle. Ja mulla jäi yksi ylimääräinen, kiva. Näitä tänne uppista. Hyvä. Mitä se on nyt teetä? Tuolla on vähän zombeja. Tee vaikka heitä sitä tämmöten. Putoamaan? Ei.
Creeper tulee perhana. Teen tämmöten. Hei, nyt mä sain hyvän idean tälle designille, mitä mä en tähän tehdä. Mä tehdään tällä niinku dioriitti, cobblestone, dioriitti, cobblestone, semmoitte. Ja jep, mulla ei riitä. Ei riitä, ei riitä. Tommonen ei pitänyt tulla. Ja se putos ton maahan. Jee. Mä täytyy varmaan vapaa-ajalla sitten mennä, eli off-camera. Mennä hakkaamaan lisää dioriittia, jos nää ei nyt riitä. Ja näyttää vähän siltä. 13 näin. Ja meni creeperi perhana. Sitten missään nimessä räjää. Tai muuten... Voi hitto. Tein aina karita. Me menettiin jo 2 laattaa. Mutta jo... Mitäs nyt? 3, 2, 1. Himmetin! 1. On tullut vaikeeta ihan oikeesti. Pum. Sitten aletaan nämä. Meillä jäi 2 ylimääräistä. Tai nyt ihan ylimääräistä, koska mä laitan tänne kattoon, mutta... Anyways. Anyways, anyways. Tää kyllä näyttää... Itse asiassa tää näyttää kyllä ihan hienolta tämä. Teidän mielestä ei, mutta... Mun mielestä näyttää ja ainoa mielipide, mikä tähän riittää, on mun mielipide, koska tää on mun talo. Te ette päätä, mitä mä teen omaan talooni. Tai no, niin. Tänne vei satkitaan. Jos mä oikein muistan, niin mä taisin jättää he tota... Mikä basaltti sen olikaan, niin taisin jättää sitä tänne... tänne niinku itse taloon. Tai sitten en jättänyt, ja mun täytyy mennä oikeesti netheriin ja hakea lisää. Ja jos ette muista... Niin viimeksi mä oon ollut Netherissä jaksossa 11, kun mä tein sen myöhästyneen 10. episode spesiaalin tein. Katsotaan nyt tasaista basalttia, on ihan kivasti hienot äänihommat. Otan nämä dienit tosta mukaan, miksei. Täällä on, joo. Hyvä liuske. Liilaatta. Tai tiili siis. Se on 2, eli jos mä taidan itse asiassa tietää, mitä mä aion tehdä. Joo. Mä teen näistä vielä noin kiloitettu raatta. Joo. Mulla on näitä kiloitettuja dioriittiraattoja tässä. En kivasti, eli joo. Ja nyt tänne, ottakas pieni hetki. Mulla on tässä... laturi kiinni puhelimessa, koska siinä on aika vähän akkua. Ja ilmoitti just toi matkalaturi, että siinä on, tänne ei ilmoittanut, mutta kun siinä on tämmönen valosysteemi, tämä on tämmönen Trust Primo 10 000 mAh matkalaturi pinkki, koska pinkki on parhain väri ikinä. Minun mielestäni video on 33 minuuttia pitkä. Mennään nyt tänne. Jatketaan tätä meidän base building. Ei se semmonen mieti, niin tää taitaisi ehkä vähän huono spotti olla, mutta... Ja itse se ei ollu. Ei ollu. Tää on ihan nice, ihan nice. Jatketaan. Täällä heittää tänne vähän torcheja tänne reunoille, koska miksei. Onks se nyt? Jep, on. Täs nää pois. Oppista. Siinä. Sitten pum. Pum. Elikkä joo. Elikkä juu. Elikkä juu. Tänne itse asiassa tehdä tästä tämmöten, niin kun, että tässä on 2 eri suuntaa. Sitten tänne mä teen jonkun tämmöten, että voi mennä tänne beachille. Ja... Tässä itse asiassa on tämmönen mini beach jo valmiiksi. Ja kun tuolla on toi laituri, mä täällän tänne tehdä laiturin, koska täällä on lähempänä esimerkiksi tuolla on se yksi, tai itse asiassa 2 kylää. Onks video vielä päällä? On hyvä. Mä teen tähän laiturin, niin pääsee nopeampaa sinne. Meillä jää niitä kalsiittia aika paljon yli. Katsotaan nyt. 2,5 stäkkiä.
Tänne ehkä tehdään nyt niinku sivulle jonkun semmoinen mini-rakennuksen. Just for the heck of it. Ehkä juu. Ehkä joo. Tää voi tehdä niinku pienen tönön johonkin tonne. Niin. Ja ihmettelette, mitä mä oon tänne tehdä. Mä tain ehkä tänne tehdä jonkun semmoinen pienen kellarisysteemin. Käytän näistä lävit vielä tähän. Tästä tulee tämmönen hieno design. Tänään, no. Mä nyt, kuinka monta kertaa mä oon tässä videossa sanon design? NST. Lopetetaan 3. 1, 2, 3. Pum. Pum. Jep. Sitten pum ja pum ja. 1, 2, 3. Pum ja pum. Näin. Elikkä joo. Mä tainan tähän keskelle laittaa mun sitten sängyn. Elikkä tuon. Tai sitten alakertaa. Mutta joo. Mä itseasiassa menen hakee sen jo. Koska miksei. Ja nyt kun mä oikeastaan mietin, niin jos mä hakkaisin ton sängyn ja kuolisin ennen, kun mä pystyisin nukkumaan siinä, niin mun respawn paikka niinku ei oo olemassa enää. Eli joko A, mä heräisin tai siis niinku respawnaisin siis siellä, missä mä viimeksi nukuin, eli tuolla kylässä, siellä sängyssä, tai sitten tässä niinku alkuperäisessä spawn paikassa, mikä onneksi on suurin piirtein tässä saarella, eli joo. Se ei olisi hirveän paha, mutta niin. Mutta näin on. Elikkä juu. Mä vien tän sängyn nyt tänne valmiiksi. Mä teen ehkä toisenkin sängyn, niin se näyttää enemmän perfekti. Se näyttää enemmän hienommalta. En mä tiedä, miten se näyttää hienommalta, mutta se on niinku, no, symmetrisempi. Koska tää voi vaan laittaa niinku, no mä näytän, koska jos mä laitan tän nyt, mä laitan vaikka näin päin. Pum. Siis tähän tämmönen tyhjä tila. Mä ehkä laitan tähän tyyli chesti tai jotain, mutta mä laitan tähän toisenkin sängyn, koska miksei? Miksei? Ja joo, mä aion tehdä tänne siis sen alakerran. En ole ihan varma, aionko oikeasti. Mutta ehkä aion. Mitäs tää video näyttää? Oho, se on jo sen verran pitkä, että mä taidanpi. Hetkinen. Taidanpi sammuttaa tämän videon, lopettaa videon. Onko se nyt? Jep. Juu. Kiitos katsoitte. Jakkaa kanavassa, haluatte nähdä lisää tällaisia videoita. Ja heippa!